Noni, joo, nyt on nauhoitus päällä muuten. Ihan jees. Joo, tervetuloa vaan. Tässä ei mitä tapahtunut, mä tajuaksin, että hautausmaat vaan tänne ekaan taloon tuolla avaimena. Joo, kannattaa pistää nauhoitus päälle ennen kuin lähtee nauhoittelemaan ja sekoilemaan. Ihan tälleen pro-tip numero 648. Mut joo, myö ollaan nyt täällä jossain talossa. Täällä on kirjoja tuossa noin. Vähän nyt pitää pistää kovemmalla, mä en kuule mitään. Pistää tuon vitoseen, kutoseen, vitoseen. Noo. Kränkätäs tosta. Ei tuu musiikki. Ei tuu sieltä mitään. Joo. Siinä on äijä. Mitäs tuo kirjoja? Joo, elikkä custom nimi on edelleen Obscurity. Etitään Rodea hissiin. Tarvitaan 3 kappaletta. Tossa on tommonen, pistä se tonne. Täällä on ovi auki. Mitä meillä on täällä? What do we have here? Ja mitä? Tyhjää täynnä. Kutittaa silmää. Jumakautta. Vähän jees. Noin. Mitäs tossa sanotaan? Joo. Okei. Okay. It was a corpse, but unlike anything I'd never seen before. Okei. Se näytti melkein demoniselta. Siellä on Pirkko käynyt demonisoimassa jengiä. Suoraan Kallion kirkosta. Oho, on siinäkin vähän sekaisin jengi taas ollut. Kyllä. Jos ette tiedä mistä puhun, niin ette ole paljon missannut. Joo, mitä sit on? Joo, Morgue, Tuppi, Stadit ja Williami on jossain juolano ja Astonisit ja sitten niitä was unlike anything. Se niinku näki ikinä ja se sanoi jotain ja pari päivää meni ja siihen niinku tapahtui juttu. Joo joo. Se oli semmonen. Joo. Big dab 800 bucks. Onko meidän muuta täällä? Pistäis toi penkki tohon tolleen noin ja ottaa. There's no way I'm getting in through this way. Holy man! Pyhämies! William, we can't stop now. You're fully aware of the consequences if we do. I know, but isn't there another way? No. We've tried everything. This is the only solution. Only solution to this problem. Cool beans. Mitäs täältä löytyy? Joku huone. Täällä on tämmösiä. Jonkun paira tosiaan. Öljy, vähän hullu. Pistää toi tonne noin. Ei se mee. Vähän liikaa iso. Hei, mikäs kirja? Aha, Necronomicon. Joo. Siellä on Tinderi. Onks mei täällä ovi? Oha, on täällä ovi. Onks tää jotain siistiä? Öljy. Mä oon vähän pettynyt, kun ei ollu Rodi. Mut hei, tossa on tommonen seinä. Se pistää paskaksi. Huomasin vaan yhtäkkiä. Hämäsi. Täällä on ihan selkeästi Rodi. Joo. Kiitos. 3 peisin amplitude Rodi. Nyt painutaan perää merelle. Tai johonkin. No. Juu, siellä oli mana ja käynyt. Hitto joo, nyt joo, ei mitään. Toivotaan, että tää ihan sua, tää kone. Jäi yksi juttu tonne päälle. Pienet kellotukset. Hehe, missä se on tuota? Tuolla ovi. Okei, meillä on 3. Hetkinen, 1, 2 ovea, mihin saadaan avaimella meininki näkee. 3. Rodi on jossain piilossa, viidakossa. Nyt hurisee niin saatanasti, ettei mitään järkeä. Oh! Täällä on poltergeisti. Mikäs täällä on? Onko meillä uunismitta? Ei oo edes tulta. Täällä on se niinku dunkku. Ihan täysin. Hetkinen. Tuossa on ovi. Sinne vie verivana. Verivana ja... Hei, se on täällä. Ei ollut hyvin piilotettu. Tän kun ottaa, niin tapahtuu hirveetä. Ei tullu ketään vasta. Mitäs tää haluu tästä? Ha! Siellä on jotain salaisuuksia. Sinne menet pois siitä tonne noin.
Niin kuin täällä on joku hirveä kivi edes. Sinne niin. Ei siellä ole mitään. Pystyy vaan liikutella. Ja jees. Tätäkin pystyy. Hei, tässä tonne noin. Tolle. Siihen jäi. Nohoi, siinä pysyy. Oh yeah. Päästäkö me tänne? Ei päästä. Ei hoinnu. Pasaralla paskaksi. Ei onnistu. No ei me sinne varmaan sit mennä. Koska täältäkään ei löydy avaimia. Oh, siihen siihen. Joo joo, sinne niin. Ei ollut mitään siellä. Juu, no. Painutaanhan. Takaisin pihalle. Katsotaan. Mistä me löydetään joku mesta. Hetkinen. Siellä kellarissa oli. Ai niin, siellä on se yksi. Joo joo. Ai hitto, siinä on se hirveä putsele. Varmaan joku 5 tuntia siinäkin. Ihan jees. Joo, mitäs siinä kirjoitettiin? Joo, ei tos mitään. Se oli siellä nouteissa. Ei mä tommosia ollut. Mistä saatan tabeista? Tuota noin. Notes. Fatherin journal. Ei ollut se. Safe combination. Okei. Neljä miinus talojen määrä. Okei, tyttären nimen ensimmäisen digitti. Joo. Joo joo. Mikähän näistä on se inni? Olisiko se ollut se iso talo? Toi noin. Elikkä täällä on YKK. EVQ. 3, 4, 5, 6. Täällä on 8 taloa. Eikä se on nelonen se yksi. Sit on ykkönen tuolla noin. Sit on inni, se oli hirveesti taloja. Täällä on huoneita ja sit tuolla se yksi numero täällä, se ykkönen. Jossain tossa noin ja... Sitten, mikähän sen tyttären nimi oli? En tiedä. Paljonko täällä oli huoneita? Ei ku mitään tietoa. Pitää käydä laskea. Ku 100 huonetta. 100 huonetta plus keittiö ja makuuhuone. Ei ku mitä? Joo, makuuhuone on huone. Joo joo. Kyllä. Kyllä mä tiedän kuukas. Cool. Mistähän mä nyt löydän kynä? En mistään. Mulla on tossa tinaa. Täällä olisi joku 4 huonetta. 1, 2, 3, 4. Joo, yläkerras on 4 huonetta. Lasketatko alakerran huonet? Siinä on niinku 5, 6. 6 huonetta, jos nää lasketaan mukaan. Kellaria ei lasketa. Joo. Mistä on tuolla liekki? Ei varmaan tulla ikinä tänne takas, mut hei, ei saa, että... Joo joo. Musiikin taas loppu. Ei saa, että... Vähän jännittää. Ei yhtään. Mitä joo? 6. Pistetään tohon. 6. Innis. Joo, varmaan jostain journalista saadaan se tietää, se on toi niinku tommonen numero siitä. Joo. Hypätään ikkunasta alas. Ei siinä mitään voi tapahtua hirveesti. No eihän toi käy edes lämpimänä. 50 asetta. Joo, tää on vähän nyt kiva, kun toi loppu toi musiikki taas. Katsotaas tota... Tässä täällä vähän... Notei. Okei, oliko se Elisabeth? Fella. Master Key. Aha, se voisi olla. Se voisi olla 3. Mitä siellä oli näitä? 7.
Oliko sinut 7 noita taloja? Eiku 8? Mitä? Meillä siellä on joka... Olisiko nyt 8 vai 7? No, testaillaan. Oliko se täällä? Cool. Mitäs saatana? Jonkunnäköisenä mekanismina. Hakataan se paskaksi. Eiku mitä hittoa? Missäs tota hä? Juu. Nyt tota... Mitä se hittoa? Jonkunnäköisellä mekanismilla. Joo, nyt saatana, mitä sä sano? Under my bed. Joo, joo. Tuleepa pois siitä. Cool. Tuukko pois. Tulihan se pois. Juu, okei. Okay. Mitä sit on? Nyt ei nähä mitään. Painan nappeja. Okei. Mikä se eka kirja oli? Tota, missä nyt menee tuolla jossain, sitten niinku tosta noin. Oliko se 4 vai 7? Ne 7 vai 8 taloa. No sanotaan, että siellä oli tota... Neljä, kolme, mitä saatana? Yksi ja, painanko tästä? No fucking way. Joo, mä annan ennä. Kyllä se mun mielestä 6 olisi ollut noita. Jos se Elisabeth on toi nimi, niin tota... Ei voisi olla 3. Tai sit se on... Femma. Olisiko se Femma? En tiedä. Ja niitä taloja oli siellä... 7 tai 8. Jos sovitaan, että niitä oli tota... 7, niitä olisi niinku 3. Sitten olisi niinku 5 tai 3, pistää 5. Sitten olisi niinku, se oli 1 se numero siinä talon vieressä. Ja sitten tuolla oli 4 tai 6. Eli pistää 4. Eli siitä tuli se niinku yhteensä niinku 3 6 1 4. Eiku 3 5 1 4. Mitä? Joo. Kokeillaan. 3 5 1 ja fore. Joo, näin se menee. Ja täällä on vissiin jotain hullu. Kyllä. Hujaa elävetti. Flow syklerodi. Cool. Verta käsissä. On niinku kuolmuun takia. Joo. Cool. Joo. Tunnelit kuulostaa hyvältä paikalta. Pitäisikö mennä sinne, niin... Mennään sinne. Hui helvetti. Sinä et tuu tänne. Pistä toi lanternikivi. Tuutti vähän huono paikka, mutta meillä on täällä risti. Hehehe, tuleen vaan kuule. Mulla on Jeesuksen voima kädessä. Tänne ei demonit tuu paljon. Tarvitaan se Pirkko vielä sieltä, tota... Kuopion kirkosta, mikä se oli? Kallion kirkosta. Demonia manama. Onks semmonen lentävä örkki? No. Ota siitä. Tule, ui saatana! Hui, tässä aika täysi. Ei nyt kirkkoherran rukouksesta auttanut. Missä me ollaan? Me ollaan tää, johon nyt painetaan ässi.
Tuli kimppu. Aika hullu erkki. Joo. Nyt juosta. Tai näin. Mitä hittoa? Kuinka me tuolta tultiin? Alright, no ei siinä. On ihan jees. No ei tarvi juosta niin paljon. Closed. Do not enter. Meillä on nytten kaikennäköisiä... Mistä tuo ovikki vielä tossa? Tosta noin. Tommonen. Tästä näin. Tämmönen. Ei me! Okei. Kaikki väripännyt sillä tekuu. Älä mihinkään. Go! Joo. Tää pitää näkään korjaantikin oikein. Mitä helvetti? Mä investikäsitäisin sen seifiä. Oliks se joku hullu tommonen rodi? Joo, ei siinä mitään. Joo. Mitä hittoa? Mä antan tosta. Tossa. 3 fuelrodia meillä on ne. Oikeeseen järjestykseen. Mikä on oikea järjestys? Mä haluaisin tietää. Jee. Yeah. Okei. No, kokeillaan sininen, sit punainen, sit keltainen. Noni. Tapahtuuks juttu? Mennään alaspäin. Ei mennä. Mikäs mulla on se eka? Pitäis noin. Noin. Go! Mikäs tuolla on joku kivi tullu läpi, okei? Ei mennä. Okei, eli pistää keltainen tohon. Taas kyllä olla silleen sillä eka kerralla. Noni! Go! Yes, nyt mennään. Joo, jees. Joo. Voitais tota... Hui saatana. Avata ovi. Kuka siinä oli? Ykkit. Joo! Panna äsken. Jätetään tää tähän näin. Jatketaan ensi kerralla lisää. Katsotaan, mitä saa aikaansa. Tossa joku hirveä lappu lueta varmaan se siinä heti alkuun. Ja tota... Katsotaan, löydetäänkö tää hullua tätä tunnelista. Ja mennään eteenpäin. Tälleenpäin, joo. Nähdään siellä päin ja tälleen näin. Alright. Moro.